Tää tehdään mausteiset broiler-pyörykät ja sille minttu kastiketta. Mä oon sipulit kuulottanut täällä pienessä määrässä öljyä. Lisätään ne tänne kanaliemme joukkoon. Ja sen jälkeen tää on oikeastaan aika helppo lihamurketaikinan tekemistä. Eli korppujauhot sekoitetaan kevyesti. Sitten lisätään broilerin jauheliha. Pari kananmunaa. Sitten mausteita. Ja tämän jälkeen sitten sekoitetaan tasaiseksi. Noin taikina on valmis. Huomataan, että rakenne on muuttunut selvästi, eli tämä sitkomainen rakenne. Ja nyt sitten muotoiluhommiin, eli ottakaa pieni määrä vettä viereen, kastatte kädet tähän veteen, ja sen jälkeen sitten vaan ihan sormi pyörittelette tällaisia palloja. Oikeastaan jokainen voi vähän itse määritellä, minkä kokoisia tekee. Musta joskus ravintolassa, kun näitä tehtiin tosi paljon, otettiin tänne iso pallo käteen. Sen jälkeen sitten pikkurillin avulla pyöräytettiin tämmöisiä pieniä. Jos tulee oikein semmoinen ruuhkavaihe, niin voidaan tehdä näin. Mutta jokainen omalla tavallaan. Se itse tehty pullahan maistuu aina hyvältä. Noin, pullat on pyöritetty. Nyt laitetaan uuniin 200 astetta ja 15 minuuttia. Ja koska uuni on lämmin, niin samalla hyödynnetään tätä lämpöä. Eli laitetaan naan leivät sinne loppuvaiheessa. Ja naan leipähän on tällainen pisaranmuotoinen leipä, eli tämähän on alun perin löyty sinne tandoriuunin seinään koukusta roikkuma, josta on sen pisaranmuoto tullut. Erittäin herkullinen hyvä leipä. Laitetaan sen lopussa mukaan. Nyt pullat uuniin. Pullat on uunissa, niin sillä aikaa hyvä vaihe tehdä kastiketta. Otetaan kermaviiliä ensin yksi purkki. Sitten lisätään sinne joukkoon tuoretta minttua. Jos kaupassa sattuu olemaan piparminttoa, niin sekin sopii oikein hyvin. Ei tarvitse ajatella, että nyt se ei sovi. Sitruunamehua. Jos haluatte vielä tehostaa sitruunamakua, niin kannattaa tätä kuorta raastaa vähän siihen mukaan. Pikkasen sokeria. Sitten perussetit, suolaa ja pippuria. Kokillahan aina takataskus yksi pippurimylly ja suolamylly. Tosta lähtee ja sitten lähdetään maustamaan, se on tosi tärkeä asia. Noin, kastike on valmis. Raikas hyvä minttukastike. Nyt vähän pullat tuunista aletaan herkuttelemaan. Pullat tuli uunista ja nyt laitetaan vielä kastike tarjolle. Voidaan ihan kipata tuohon. Tämmönen kastike toimii hyvin tämmöisenä vähän niin kuin dippikastikkeena myöskin, että kohta kun mä alan syömään, vähän leipää, dipataan soosia, vähän lihapullaa, dipataan, kiva syötävää. Sitten huomenna jatketaan taas uusien herkkujen parissa. Me tehdään kylmäsavu kirjolohisalaattia. Nähdään silloin. Moi moi!